Stig Blomqvistin meno ei ole yhtä mallikasta. Hän saa ajallaan 4.10 tyytyä 12 sijaan. Jotkut vastaavat menivät hieman pois järjestyksestä ja siellä tuntui etupyörät varsin levottomasti harittelevan puolelta toiselle, mutta Lassen loistava mekaanikkojoukko panee auton takuulla huippunopeasti kuntoon. Ja näin on sitten vauhdissa kilpailija tuolta Britteisaarilta David Levellin. Kartanlukenaan Kenneth Erikssonin kanssa ajoi kaikkien aikojen ensimmäiseen A-ryhmän maailmanmestaruuteen silloin kun lähdettiin vielä B-ryhmän mennemästä ja silloin Peter Wigman toimi Kenneth Erikssonin kartanlukena Volkswagen Golf oli ajokkina. Nyt sitten Stig Blomqvistin tallikaverina tässä uudessa hienossa Nissan-tiimissä. Ja David Levellin hakee kovasti tuntumaa tähän autoon. Tällä kuljettajallahan oli erinomainen sopimus B-ryhmän ollessa voimissaan englantilaisen MG Metron eli British Leyland tiimin kanssa, mutta sitten B-ryhmäläisten lopettaminen toi vaikeuksia ja mutkisti Levellin tietä ammattilaiseksi, mutta nyt on paikka sitten tiimissä eli Nissanilla varmistunut ja mies ajaa ammatikseen japanilaisautoa. Olemaan todella varovasti eikä antanut kuvaa todellisesta vauhdistaan, mutta se on kuitenkin varma, että brittikuljettajat osaavat ajaa tällaisella asfaltilla, myöskin mukulakivellä, ja ollapa, että vielä hieman tulisi vettä, niin uskoisin, että David Levellin olisi todella iskussaan. Tässä brittimaalissa ja sama aika Markku Alenin kanssa 7. sija jaettuna. Ruotsin Stig Blomqvist sen sijaan on. Hän tekee ajan 3.03, jää 6 sekuntia Alenista. Uusi Nissan ja Nissan odottaa maailmanmestaruutta pari vuoden päässä. On se haave ja näin Blomqvist käskee autoa. 3.40 aikaa. Kärjestä jää 7 sekuntia tällä lyhyellä EK. Siirtyy kurvista katsojien näkyviin ja Stig Blomqvist on 14 konivuodessa aika 10.50. Ja kuskina Stig Blomqvist. Ja näin hän sanoi, että Timon kiinni ajaminen ei olekaan niin helppoa. Ja hän sanoi, että hän ei ole liian hiljaa alustamaan eikä syttynyt ennen kuin tänään sanoi, että menee erittäin hyvin. Näin siis Kenneth Eriksson ja hänen maanmiehensä Stig Blomqvist on jo matkalla. Ja Stig Blomqvist tulee tämän vuoden uutuusautolla Nissan Sunny GTI R:llä. Nelivetoinen peli, turbo ahdettu, nelisylitteinen moottori tuolla nokalla. Ja neliveto ja todella huima määrä elektroniikkaa tässä autossa. Autossa on tuolla kuljettajan selän takana lattialla tietokoneboksi, joka mittaa 120 pisteestä ajon aikana erilaisia arvoja. Aina jarrujen, iskuvaimenninten ja jousien lämpötiloista, kovuuksista ynnä muista. Tietenkin sitten moottorin eri tietoihin, vetosuhteen, vetolaitteiden lämpötiloihin, rasituksiin ynnä muihin. Ja tarpeen vaatiessa, jos Nissan Team päättäisi komentaa lentokoneen tuonne taivaalle, pystyisi tämä auto ilman kuljettajan mitään tekemättä lähettämään tietokoneellaan tämän lentokoneen linkin kautta keskeltä erikoisvoistakin täydestä vauhdista kaikki tiedot huollolle, jolloin huolto tietäisi ryhtyä toimiin jo ennen auton paikalle tuloa. Eli Nissan uutena autona edustaa uusinta tekniikkaa. Vielä voittaja-auto, mutta hyvä aihio. Ja sitä on kehittelemässä Stig Blomqvist, joka ajaa ajan 1.59. Ralliautoilun maailmanmestari B-ryhmän ajoilta hänkin. Ja mies, joka taitaa rata-ajot, rallit ja jopa kuorma-autolla kilpaa ajamisen. Todella taitava ruotsalainen ja erittäin mukava kaveri. Hur tycker du Stig att det har gått idag? Det har varit lite till och från. Det har väl krånglat en del, eller inte krånglat, men däcken har inte varit det bästa hela tiden. Har ni utvecklingsproblem med bilen ännu eller hur ser det ut? Ja, det är inga problem för oss. Att allt det fungerar? Hur kändes det här sträckan? Ja, det är lite speciellt. Men det är inga problem. Det gick fint under bron där tyckte vi. Ja, det gick så. Okei. Ja hän sanoi, että heidän puolella niin sitten tuli 10 paikalla. Okei. No niin, näin Markus Grönholm, ja olihan toi auto lommoinen sitten kun kamera lähemmäksi ehti, mutta kauempaa näytti siltä, että todellakin vain hanttimiehen puoleinen peili puuttuu, ja Markus Grönholm on todella hienosti ollut tässä kilpailussa positiivisena yllättäjänä ja keltanokkana A-ryhmässä isojen poikien joukossa.
kuten oli myöskin Basti Lindholm, joka joutui aiemmin tänään keskeyttämään hypyssä pettäneen ohjauksen vuoksi kilpailu 8. tilalta sittenkin. Tommi Mäkinen oli aamulla 8. Ja tässä tulee David Llewellyn, ja hän tulee sieltä Walesista. Great Britain lukee tuossa lyhenteessä, mutta Wales on tämän miehen kotipaikka. Sitä todistaa vihreä-valkoinen lippuleijona koristein tuolla David Llewellyn nimen perässä Nissanin lokasuojassa. Ja Peter Diekman, länsisaksalainen kartanlukija, lukee nuotteja siellä vieressä. Ajokki samanlainen kuin Blomqvistilla. David Llewellyn on saarivaltakunnan lupaavia kuljettajia ja yksi kärkinimiä sikäläisessä kilpailussa. Ja kartanlukija Peter Diekman on sikäli historiallinen, että nyt tässä ajetaan A-ryhmän MM:stä. Ja Peter Diekmanilla on. Nimittäin he voittivat Kenneth Erikssonin kanssa A-ryhmän MM:n silloin kun B-ryhmä oli pääluokka. Ja silloin Diekman oli Erikssonin kartanlukija ja ajokkina heillä tuolloin Volkswagen Golf. Ja nyt sitten Llewellynin kanssa miesvauhdissa tuliterässä Nissan tiimissä. Okay, how does our Welsh farmer enjoy the Finnish road? Well, they're fast and that's a bit tricky round there with that bit of gravel and so forth under the bridges, a bit narrow. How do you find the sort of places where it's very much up and down over the hills? It's a bit different to Wales anyway. It's twisty there, we got lots of hills and all these big brows. It's a bit scary in places. How about the public? How about the spectators? Yes, no problem at all, very good. Thank you, good luck. Hän sanoi, että nimenomaan. Näin Tommi Mäkinen. Ja jos on Tommi Mäkinen nuori ja innokas ja kokematon, jos näin voidaan sanoa, sitä ei ole tämä seuraava kuljettaja. Takaa painaa uudella rallimerkillä Nissanilla Stig Blomqvist, ja tässä Stig Blomqvist hieman kertoo aatoksiaan uudesta autostaan. Okay, we still develop the car a lot and try hard, and okay, the car is a lot better now in Greece, so okay, we will see what happens. Ja Stig Blomqvist kertoi, että auto on ihan uusi ja tuliterä. Ja kyseessä on Nissan Sunin 4-vetoinen turbopeli. Ja japanilainen autojätti on lähtenyt kilpailuihin mukaan. Eräs hyvä ystäväni, joka tuntee tämän autotehtaan toimintapolitiikkaa, kertoi aikanaan, että siinä vaiheessa kun Nissan lähtee leikkiin mukaan, se ei lähde mitään muuta kuin voittamaan. Ja Stig Blomqvist on asettanut tiimeineen tavoitteeksi MM-voitot vuonna 1992 ja maailmanmestaruus vuonna 1993. Ja Stig kertoi äsken, että autoa on muun muassa testattu erittäin paljon Kreikassa ja lupaava alku. Neljänneksi 1.59. Okej Stig, det är exakt 20 år sedan när du vann här förra gången. Ska det bli en vinst i år? Nej, det tror jag inte då. Varför inte det? Det är lite för svårt. Vilken sträcka gillar du bäst på Jyväskylä rally? MyMP är ju en av de gamla hedliga goa. Okei, lycka till. Tack. Ja niin Stig Blomqvist sanoi, että MyMP on yksi niistä vanhoista hienoista